dopamiin rushit on just sellaisia, että niihin jää helposti koukkuun. Se on kyllä aika paha päätös tehdä IMO. No shit. It's never smart. But should you experience them once in your life? Probably not. But mä oon kattonut jonkun videon jostakin, just tämmöset mitä viidi tekee silloin terminä. Ei varmaan hyviä asioita. Joo, ei. Siis se on sillä, että se aluksi on ihan hyvä, mutta koska siihen jää koukkuun, niin joo. Sitten ei oo hyvä. Paitsi jos siihen jää. Koska se on semmoista, jos ei jää ykköstä koukkuun. Yes! Se on ohi! Se on ohi! Se on ohi! GG. Wuhuu! Mä en tunne vittu mitään. Nyt sä oot tullut brauhalla. Mä en vittu tunne mitään. Niinku siistiä, mä vedin tän, mut Nyt on aika brauhalla. niinku ei tää tunnu miltään. Niinku tää on vaan no kyllä tää hyvältä tuntuu, mut niinku oliks tää vörtti? Oliks tää niinku sen arvonen? Ei. Ei varmaan. Onneksen kussu sitä endingiä uudestaan. Mut Ei oo mikään. mä oon iloinen, että tää meni nyt läpi. Hyvä, että meni. Yes.